Mitä minun silmäni näkevät? Tämmönen tuli fanipostissa mulle. Preeko, 6 kupin kahvin keitin. Korkea suodatuslämpötila takaa hyvän kahvin maun. Oikein automaattinen virran katkaisu. Tekin mirvetten nyrkillä tähän, mutta tuota kun fanipostissa on tämmönen, kelta nyt tuli ja tässä on ollut lappu ja siitä potulle myöhäinen joululahja. Vittu. Toivottavasti tulee kovaan käyttöön. On nimittäin mainio vehe. Terveisin Tero, Topi ja Johannes. Kyllä. Kiitos vaan tästä. Ja tehän nyt poikkeus. Mullahan joskus tuli joku preika. Oliko se tuo hiustenleikko, kun minä hakkasin paskassa saman tien. Mutta tehän nyt poikkeus. Otetaan tämä testi. Katsotaan, että mihinkä tästä preekosta on vähän epäilyttä, mutta pistetään testi penkkiin se. Otetaan käyttöön tuohon ja katsotaan, että minkälaista kahvia se preeko tekee. Kovat on luppaukset, niin kuin näkyy. Mitä tuossa luppaa? Ole hyvä. Kyllä. Mutta katsotaan, että mitä... Minkälaista kahvia sillä suohaita, jossa on videolla sitten testailla. Näin kuviin ja tunnelmiin.